Lihanuija esittää muuton yhteydessä tullut uusi DVD-kokoelma hyllykkö. Ikea-laatua. Aivan mahtava juttu. Tosin siihen ei vieläkään mahtunut kaikki DVD:t, mitä mä omistan, että edelleen tässä TV-tason laatikoissa on mun osa mun DVD:istä ja musiikki-DVD:t ovat tuolla. Ja nämä kaksi laatikkoa sisältää loput DVD:stä, mutta suurin osa on nytten siis täällä näin ja kätevästi ne on jo genreittäin suurin piirtein laitettu. Siellä myös ylhäällä näkyy, mä oon saanut sinne pari boksit laitettua. Siellä on eka, on kauhua kolme ekaa riviä ja sitten on skifiä, seuraava rivi siinä. Sitten on toimintaa ja ohjaajien leffoja ja komediat ja niin edelleen. Ja Blu-rayt on sitten tuolla ihan alimmaisena, katsotaan niitä on vielä sen verran vähän, että ajattelin ne sijoittaa nyt aluksi sinne. Haaveissa olisi sitten vielä laajentaa tähän viereen lisää noita hyllyjä, että se olisi ihan kova juttu. Ehkä sitten tässä lähitulevaisuudessa, mutta tämmönen meininki täällä. Jos haluatte jotain tarkempaa tarkastelua nähdä tuosta hyllyköstä, niin pistäkää infoa tuonne alas kommentteihin. Mutta ei mitään. Hyvät viikonlopun jatkot ja palataan taas asiaan.